Niin, jos teille vuonna 1976 olisi soitettu tämä nyt julkaistu levy, niin miten te olisitte reagoinut? Onpa komeita jätkiä. Niin, olisi oltu sitä mieltä, että mistä nämä on kaivettu esiin, nämä vanhat pierut. Tai näin, että siis tuskin me oltaisiin ehkä ihan siis niin kuin automaattisesti hyväksytty. Älä viitti, kyllähän me Grateful Deadiäkin kuunneltiin ja Crosby, Stills, Nash & Young. No, ettei se sinänsä vierasta ollut. Niin. Mutta voihan se olla, että se ei semmoiseen nuoreen mieleen olisi ihan, kun sieltä puuttu kuitenkin ne aggressiiviset sähkökitarat. Niin, ehkä me oltaisiin mietitty, että mistä nämä paskamahat on kaivettu esiin, että missä heidän leveät perseensä ovat, että voin tämän maihin nousun saappaani upottaa niihin. Joo. Niin, enää on vähän vaikeita tämmöiset jossittelu. Tämäkin edustaa äärimmäisintä jossittelua. Mutta mielenkiintoinen kysymyshän toi on tietenkin. Mutta oli semmoisia aikoja, että mä olisin varmaan digannut, että jätkät soittaa hyvin ja on mielenkiintoisia biisejä. Sitten oli niitä aikoja, että mä olisin mielelläni sen raudoitetun armeijan ylijäämäsaappaan upottanut kavereitten ahtereihin. Että se on semmoista, oli niin ailahtelevaisesti joskus se elämä. Tässä viitataan tosi tapahtumaan, emme mene yksityiskohtiin, mutta erään yhtyeemme jäsenen saapas on uponnut erään sen aikaisen nimeltä mainitsemattoman sinisilmäisiä sisälle, ihan sinne sisälle. Ei nyt sentään ihan sillä tavalla, mutta jysähti siihen aika maukkaasti. Se oli protesti. Se oli kosto eräästä leirintäalueen häiriköinnistä. Mistä sä muuten tämän tiedät? Että mä olin vieressä. Olit aika lähellä. Mä olin ihan vieressä, kun tää tapahtui. Siis se saappaan vietti. Mä olin suoraan, saapas oli ikään kuin henkinen jatkeeni. Mutta ei me mene yksityiskohtiin. Selvä. En koska tämä mainitse, koska tämä takapuoli on edes kyseinen Hurrikanes yhtyeessä vaikuttanut kitaristi nimeltä mainitsematon sellainen, niin on jo siirtynyt Mananmajoille. Hän tosin, siis tämä nimeltä mainitsematon kaveri myöhemmin itse tuli kehumaan sitten niin kuin hyvässä kunnossa ollessaan, että se temppu oli rauta. Joo, tämä on ihan tämä. Tykkäs. Kyllä, tykkäs, joo. No joo, mutta tämä on ehkä nyt. Eli tämä käytetään. Niin, tietenkin. Tähän olette